Tervehdys. Mä oon kouluttaja ja toimittaja Terhi Mäkiniemi ja sain kutsun tulla tänne Pomettis Coaching Houseen keskustelemaan Vesa Ristikankaan kanssa valmentavasta johtajuudesta. Moro. Kiitos. Joo, tervetuloa. Kiitos. Tosiaan mä oon Vesa ja intohimo on kyllä tämän coachaavan otteen levittämisessä ja kyllä se johtaminen siellä sykkii ja ylinjohtaja, kuinka sinne saa niitä päitä käännettyä, niin siellä on meillä työmaata. Siellä varmasti on, ja tänä päivänä jos ajatellaan johtamista ja johtajuutta, niin siinä on varmasti monia haasteita, ongelmia ja monenlaisia tilanteita, mistä johtajan tulee voida selviytyä. Johtajan kohdistuu myös aika paljon paineita sekä ylhäältä että alhaalta, mutta jos sä vähän kerrot sun taustaa esimerkiksi valmentamisessa ja coachingissa ja ylipäätään johtajien kanssa toimimisessa, niin se voi hahmottaa ehkä paremmin sitä laajaa kenttää, missä olet työskennellyt ja työskentelet edelleen. Joo. Niin, nyt on parikymmentä vuotta tässä matkaa takana selkeästi tässä niin kuin valmentajan ja coachin identiteetin äärellä. Ja kyllä tässä on niin monet suomalaiset organisaatiot ja esimerkit tullut nähtyä, että toimiala kuin toimiala, niin kyllä tietää, mitä esimiehet ja johtajat on syönyt. Ja yllätys, yllätys, ihminen on aika vakio. Se on loppupelissä oikeasti aika vakio. Myös niin kuin jos ajatellaan ääritoimiala, niin kyllä ne peruskysymykset kuin ihmisyydessä ja siinä kehittymisessä niin on aika samanlaisia. Ja se vaatii sen jotenkin taidon reflektoida ja jotenkin pysähtyä sen oman apparaatin äärelle. Eli se itsetuntemuksen merkitys kyllä korostuu entisestään ja se kyky jotenkin haastaa omaa ajattelua, niin sieltä se lähtee se muutos. Sitten on niitä tahoja, jotka tavallaan elää siinä putkessa ja juoksee menemään läpi ja ravatessa roiskuu. Ja näitä johtajia tässä niin kuin riittää myös, että miten tavallaan herättää sitä osaa, jotka ei ikään kuin luontaisesti halua tulla herätetyksi. Mä ehkä mietin sitä, että jos reflektointi ei vielä ole kauhean tuttua, niin miten sä avaisit sitä reflektointia ja miten taitoa reflektoida voi voida kehittää itsessään? Niin. Mitä se on esimerkiksi johtamistyössä? Se on jatkuvaa semmoista niin kuin pohtimista ja pysähtymistä, että hei, mitä se nyt äsken tapahtui tai mitä mä siinä tein, mitä sitä seurasi, minkälaisia valintoja mä tein, mitä tuntemuksia minussa herättää tämän johdettavan kanssa tai tämä tiimitilanne ennen, aikana, jälkeen. Eli se on semmoista sisäistä puhetta, joita ikään kuin sitten käydään itsensä kanssa. Ja sitten toki tarvittaessa myös sitten jonkun palotteluseinän kanssa. Voisiko ajatella niin, että reflektointi parhaimmillaan on myös sitä, että mä tutkin mun suhdetta mun omiin ajatuksiin, tunteisiin, toimintaan ja käyttäytymiseen ja tuloksellisuuteen. Kyllä. Ja vaikka ihan kynän ja paperin avulla. Kyllä. Joillekin, joku tykkää piirtää, kirjoittaa, jotkut tarvii sen sitten sen puhumisen kautta tulevan reflektion. Mikä johtajalla voisi erityisesti auttaa tässä reflektoinnin taidon kehittämisessä? Miten se kehittäisi hänen johtajuuttaan, että oppisi reflektoimaan ehkä paremmin tai ehkä syvemmin? Kaikki me varmaan jollain tavalla reflektoidaan, mutta ehkä vielä viedä sitä syvemmälle tasolle, jolloin se on struktuurisempaa ja siitä saa enemmän irti. Ja mä ajattelen niin kuin tänä päivänä ja varmaan sulla aikaisemminkin, mutta se korostuu, että niin kuin yksilö menestyäkseen tarvitsee kyvyn oppia. Ja, koska ei me voida osata, tai osaamista ja tietoa on maapallo täynnä. Mutta jotenkin se niin kuin oppimisen kulma, että miten mä opin siitä, mitä valintoja mä oon tehnyt, ja kuinka mä sen kautta pääsen taas niin kuin versioksi 2.0 itsessäni, niin se on se jotenkin matka, joka vaatii sen reflektion. Ja samalla se hyötyhän on ihan huimaa, että kun sä näet, että se, tai kun se johdettavat näkee, että nyt toi kaveri oikeasti yrittää, niin kuin kehittää itseään ja toki silloin se pistää myös sitä seuraavaa porrasta tekemään samaa. Ja se mallin voima, mallioppimisen voima on myös äärimmäisen iso. Jolloin se jalkautuu alaspäin sinne organisaatioon, että muut alkavat parhaimmillaan toimia myöskin samoin. Kyllä. Jos tänä päivänä ajattelet niitä johtajia, joita olet valmentanut ja koulutat ja joiden kanssa työskentelet, niin minkälaisten haasteiden kanssa he keskimääräisesti painii? Mitä samaa niissä on, mitä erilaista niissä on? Riippumatta nyt toimialoista, onko jotain, mitä voisi yleistää näin karkeasti? Kyllä voi yleistää. Siis ihan ehdottomasti semmoinen kestoteema, joka on tässä elänyt varmaan mun työpöydällä tai mielessä ainakin 15 vuotta. Ja edelleen se vahvistuu, on tämän asiantuntijuuden ja johtajuuden yhdistämisen vaikeus. Tavallaan samaan aikaan halutaan olla se osaaja ja asiantunteva, joka ikään kuin pätee sillä asiantuntemuksella.
ja kuitenkin tässä valmennusotteessa se päteminen ei lähde siitä, vaan se lähtee eri puolelta. Se on se yksi niin kuin pakkari herätä. Toinen on sitten se, että kyllä semmoinen palautekulttuurin vaje, se on iso. Eli siis palaute ei virtaa, siellä ei niin kuin peilata ja auteta toista oppimaan tai kehittymään, ja ei niin hyvässä kuin vähän kriittisemmässäkään palautteessa. Annetaanko me liian vähän palautetta? Ehdottomasti. Miksi me annetaan liian vähän palautetta? Se on niin pelottava laji. Ja mikä meitä pelottaa? Se, että jos mä annan sulle, niin sä loukkaannut, sit sä et enää tykkää musta. Ja kun mä loukkaan, mitä musta sitten on tapahtunut? No sitten sä oot saanut tunteet on koukannut, ja sen jälkeen niin kuin mä rupean varomaan sua. Sitten se on siinä. Eli tunteet on myös hirveän tärkeä voimavara sekä johtamisessa että valmentavassa johtajuudessa. Miten niitä tunteita, tunnetaitoja, tunteiden säätelyä voisi siinä johtajuudessa kehittää? Koska tunteet on kuitenkin aina läsnä. Ei niitä voi leikata oikein pois. Joo, ei voi. Ja tuossa itse asiassa muutama viikko sitten tuli ulos tämä viimeisin kirja tästä valmentavasta mentoroinnista, niin siinä on iso luku. Niin kuin mielentaidoista, ja tämä liittyy nyt suoraan siihen, ja iso teema, että miten mielentaitoja voi kehittää, mutta kyllähän se tämä sama reflektio on sielläkin se pohja, osaaminen, ja semmoinen kyky niin kuin tunnistaa ja pysäyttää se tunnekoukku, tunnereaktio, niin se on taito, jota vaan pitäisi päästä harjoittamaan. Ja tajuta, että se on tärkeä. Mutta just tänään tulin tuosta yhden toimitusjohtajan kanssa coaching-sessiosta, jossa niin kun, vaan tätä teemaa hyvin vahvasti ollaan siinä prosessin aikana niin pähkäilty, niin kyllä se vaatii siis äärimmäistä sitoutumista siltä coachattavalta. Tämä on iso juttu, tämä on tärkeä juttu, eikä tämä ole semmoinen kikkakuutonen, vaan se on niin kuin vähän tämmöinen elämän peruskivi alkaa, että hei, tämän kanssa mä elän koko loppuelämäni, en mä pääse tunteistani eroon, mutta voin oppia hallitsemaan sitä. Tai ymmärtämään sitä dynamiikkaa, mitä musta liikkuu. Ja kun mä alan ymmärtää sitä dynamiikkaa, mikä musta liikkuu, ja myös sitä tunnemaisemaa, mitä johtaja ehkä kuljettaa mukanaan, ja miten se mallittuu myös niihin muihin alaisiin, tiimityöhön, tiimityössä toisiin ihmisiin ja muihin, niin siinä on ihan valtava voima parhaimmillaan, kun sitä oppii vähän säätelemään, ja sen kanssa oppii työskentelemään. Kyllä. Milloin se suo loppuu? Niin. Loppuuko se koskaan? Ei se varmaan loppu koskaan. Tarviiko se loppua? Ei se vaan tarvikaan. Musta se on jatkuvaa niin kuin kiipeämistä. Samalla niin kuin uuden oppiminen on aina tietysti, siinä on niitä paikkoja, kun se tuntuu vähän vaikealta, mutta kyllähän se myös saa niitä hedelmiä sitten, kun sä löydät, että hei vitsi, taas onnistuin. Siitä syntyy sitä myönteistä vaikutusta myös muihin. Koska jos ajattelee tunteita, tämä on tärkeä teema, nimenomaan johtajuudessa ja myös valmentavassa johtajuudessa senkin takia, että mitä tunteita mä kuljetan mukana, ja tunteissa on ihan valtavasti energiaa. Minkälaisilla tunnetiloilla mä luotaan näitä johtamistilanteita. Miten sä antaisit ehkä vinkkejä tai ohjeita siihen, että miten voisi voida niin kuin myönteisten tai sellaisten tunteiden kautta luodata parempaa ilmapiiriä? Että organisaatiossa alkaisi ihmiset onnistumaan luomaan valmentavaa johtamiskulttuuria keskenään ja tukemaan toisiaan. Niin. Yksi johtaja totesi hyvän vinkin, että hän oli siinä prosessin aikana oppinut käyttämään. Ja se oli se, että kun hän rupeaa niin kuin mielessä keittämään, eli herää niitä negatiivisia tuntemuksia sen jonkun tai joidenkin kanssa, niin se ottaa itsellensä aikallisen sillä, että sanoo porukalle, että hän täytyy käydä veskissä. No. Se menee vessaan, katsoo itsensä peilistä, kysyy rationaaliselta ikään kuin itseltään, että haluanko mä olla ärtynyt. Ikään kuin ottaa sen suhteen siihen rationaaliseen juttuun. Ja se sekä vielä auta, niin sitten se pesee kylmällä vedellä kasvot. Ja niin kuin tätä. Hän käy sitä aika usein vessassa. Jos se tunteet ottaa vallan, niin täällä on valtava määrä hermopäätteitä, niin niitä rauhoittaa kylmä vesi. Niin. Sinällään ihan hyvä keino. Kyllä. Eli konsteja on hyvin monia, ja niitä kannattaa hyödyntää. Kyllä. Ja kun johtamistyökin tapahtuu mielen voimavarojen kautta tai mielenvaraisesti, niin siinä varmasti myöskin tämä ajatusten ja tunteiden yhteistanssi, yhteistyö on hirveän tärkeää. Kyllä, niin. Ja jälleen päästään siihen reflektioon, että se on se, missä sinä yhdistät näitä. Että mikä ajattelu mulla oli ehkä just ennen tätä tunteen laukaisua, ja miten mä tämän ikään kuin opin kanssa sen ohjaan erilaiseen toimintaan seuraavassa valinnassa.
Jos tulokset ei tyydytä, niin voi ehkä aloittaa sieltä ajatuksen tarkistamisesta, mitä ajattelemalla mä sain tätä tulosta aikaan, mitä ajattelemalla mä en johda hyvin, mitä ajattelemalla mä johdan hyvin. Ja mitä tunteita se liittyy. Kyllä. Sellainen kehä. Niin, näin se. Koska se lähtee sieltä. Joo. Miten valmentava johtajuus, milloin voitaisiin ajatella, että se on oikeastaan jalkautunut Suomeen? Milloin sitä alettiin ihan ekan kerran puhua niin kuin virallisesti valmentavan johtajuuden nimellä? Siis silloin aikana, kun ammattikoutskenttä alkoi hahmottua, niin siinä meni muutama vuosi sen jälkeen, kun ensimmäisiä kertoja rupesin kuulemaan, että hei, nyt näistä esimiehistä tehdään koutseja. Mm. Ja se on ollut siellä jossain 2000-luvun alkuvuosina, varmaan 3-5 siellä jossain. Mm. Et silloin mä oon kuullut ekan kerran sitä ja toki siitähän se on sitten lähtenyt. Ja kun tämä erottelu myös liikkeelle, että miten se on se ammattikoutsaaminen ja ammattilainen coachina, ulkopuolinen coachi versus se esimies, joka käyttää sitä ajattelutapaa omassa roolissaan. Mm. Ja toki nythän se on myös se, että kuka tahansa voi käyttää ja samat metodit toimii myös niin kuin laajemmin, mikä rooli tahansa onkaan. Se on kuitenkin se suhteesta, yhteistyösuhteesta ja sen treenin rakentamista. Mm. Jos ajatellaan tätä, että valmentavaan johtajuuteen kuuluu valmentajamaisen otteen käyttäminen, niin mistä kaikesta silloin puhutaan? Hmm. Oivalluttamisesta, arvostamisesta, kunnioittamisesta, mitä vielä niin, kyllä siinä oikeastaan meidän tässä jotenkin omassa päässäni, kun silloin aikoinaan kirjoittelin sitä valmentavan johtajuuskirjaa, niin kyllä se kiteytyi niin vahvasti kolmeen sanaan. Se on se arvostava, minkä sä tuossa sanoit jo, eli ihmiskäsitys, jossa sä suhtautumisella vaikutat siihen toiseen. Sitten siinä on pakko olla tavoitteellista ja sitten osallistavaa. Ja sä saat sen porukan mukaan sillä osallistamisella, aivot käyttöön, yhteinen suunta ja sitten se, että mä suhtaudun siten, että mä niin teen asioita, joilla mä ohjaan sua eteenpäin. Joskus se on aika tiukkaakin, että se arvostaminen ei ole mitään leilien lepotuolissa olemista, vaan se on välillä myös oikeasti tiukkaa haastamista ja puheeksi ottamista ja sitä kautta vaikeiden tilanteiden käsittelyä. Koska se on sille yhteisölle arvostava viesti. Tänä päivänä johtaja ei johda enää yksin, vaan hän johtaa ehkäpä yhdessä toisten kanssa ja osallistamalla. Ja tuossa kun sanoit, että arvostava ote ei välttämättä aina ole mitään lepotuolissa olemista, vaan se on haastavaa, niin anna joku esimerkki siitä, miten se näkyy käytännössä, että vaikka se on haastavaa, se on yhtä aikaa arvostavaa. Tämä voi välillä herättää vähän hämmennystä. Se linkittyy hyvin esimerkiksi tämän palautekulttuuriin, että se on arvostavaa sua kohtaan, jos mä kerron sulle, mitä vaikutuksia sun toiminta aiheuttaa muhun ja tämän yhteisöön. Mä ikään kuin tarjoan sulle silloin peilin. Mä en ole syyttämässä sua huonoksi tai asettamassa sua niin kuin huonoon valoon, vaan mä kerron sun. Mä ikään kuin vastuutan sua ja se on sitä arvostamista parhaimmillaan. Sä et voi niin kuin elää kuplassa, vaan mä arvostan niin paljon, että mulla on rohkeutta antaa se palautetta. Ja kun sä puhkaset mun kuplani ja annat sitä palautetta, niin mähän itse vastaan omista reaktioista, jotka vihan vaan musta itsessäni herää. Ja tämä saattaa organisaatiossa hämmentää. Ja puhutaan niistä asioista, mitä toinen herättää minussa, eli vaikutetaan toisiin. Ja toisaalta taas me annetaan palautetta ja kuitenkin vaan palaute kertoo palautteen antajasta. Miten tätä kannattaisi lähteä tarkastelemaan, että se jalkautuisi myönteisellä tavalla sinne organisaatioon, ettei sitä tule sellainen, että tavallaan toiset sanoo ja toiset on hiljaa ja niin edelleen. Ja tässä on pieni sellainen jännite, että ikään kuin palaute kertoo palautteen antajasta, joo, mutta mä ajattelin, että se kertoo sitä systeemistä myös, että jos, jos tässä tämä sinne ei olisi mukaan muukin vielä, niin toki se kertoo minusta, jos kaverin toiminta ärsyttää mua, joo. Mutta samalla, jos kaveri jatkuvasti jättää tekemättä sitä, mitä se on luvannut, niin se vaikutus on myös teihin muihin. Ja kaveri keskimäärin ei edes koskaan kuule sitä, vaan se elää siinä samassa omassa kuplassaan, kunnes joku sen niinku pysäyttää. Ei se välttämättä sittenkään muuta sitä, mutta jo se, että se herätetään siinä, ne on joku ikään askel oikeaan suuntaan. Kyllä mä ajattelen, että se kertoo sen niinku yhteisön tai tiimin tilasta enemmän, mitä enemmän se palaute sillä virtaa, koska jos ei niistä puhuta, niin ne vaan jumittaa sen vuorovaikutuksen.
Eikö me päästä aika hyvin jo pölkäsemään sellaista asiaa kuin kulttuuriset koodistot? Mistä meillä on lupa puhua, mitä meillä on lupa sanoa, miltä meillä voi näyttää? Voisi me näyttää, että työpöytä on täynnä, voisi me näyttää siltä, että työpöytä on tyhjä. Onko meillä lupa kysyä, onko meillä lupa sanoa, mitä meillä on lupa sanoa, mitä meillä on lupa kysyä? Mun mielestä nämä on sellaisia kiehtovia asioita, että näitä ei välttämättä tule miettineeksi, kun elää siinä kulttuurissa. Koska sillekin ehkä saattaa vähän tulla sokeeksi. Totta. Ja toki aina ulkopuoleltaan se näkee paremmin. Ja sen takia ehkä kulttuuri sinänsä on niin kuin vaikea käsite. Ja koodit on ehkä konkreettisempia, mutta enemmän mä ajattelen niin kuin taas tiimikontekstissa, niin se voisi pysähtymään ja puhumaan sen porukan kanssa. Että nähdään tämä meidän tapa toimia. Mikä täällä on semmoista, mikä tuottaa mussa energiaa, myönteistä energiaa ja mikä ehkä sitä syö. Ja tässä kohtaa ehkä semmoinen ulkopuolen herättelijä voi olla joskus niin ihan voi. Paras agentti tekemään näkyväksi sen, että missä kyllä. jo on ja minkä kyllä. vaikutuksen alaisena ihmiset toimii. Kyllä. Ja kun valmentavaa johtajuutta lähdetään rakentamaan ja valmentavaa kulttuuria, niin siellä on varmasti se vanha kulttuuri pohjalla. Ja miten nämä muutosvaiheet, nämä transformaatiovaiheet lähtee oikeastaan niin kuin sun mielestä parhaiten rakentumaan? Että siellä on sitä jotain vallitsevaa. Ja sen päälle tai sen sisään, kun lähdetään muuttamaan valmentavaa johtamista, niin siinä on erilaisia vaiheita ja siinä tapahtuu paljon kaikenlaista, mutta mistä sitä voisi lähteä pikkuhiljaa niin rakentamaan sellainen levollisin ja leppoisin mieli? Ettei tule liian isoja steppejä. Niin, mä ajattelen tänä päivänä niin, että jos kulttuuria lähdetään niin kuin muuttamaan tai ohjautumaan tämmöisen valmentavaan otteen suuntaan, niin kyllähän siinä niin kuin ehdottomasti se isoin vaikutusvoima on sillä esimerkillä, joka tulee johdosta ja ylimmästä johdosta tietysti. Mutta on ollut niin paljon esimerkkejä tuolla arjessa, jossa niitä samoja perusvalmentavan otteen taitoja tai ajattelumalleja on sitten viety ja eri tasolle organisaatiota, niin eihän ne eroa yhtään. Ne on ihan samoja. Eli pointti on se, että jos vaan esimies on sen ajattelun sisäistänyt ja sitten sen tiimiläiset ei, se vaatii pirusti voimaa siltä yksilöltä muuttaa se vuorovaikutuskulttuuri siinä niin kuin, että sen sijaan, että se koko tiimi olisi jollain tavalla taas niin kuin herätetty tai koko yhteisö, niin on ihan eri juttu niin kuin treenata sitä myös niin kuin käytännössä. Voisi varmaan kiteyttää jotenkin niin, että valmentava johtajuus kuuluu kaikille. Niin, kyllä se on just se näin. Ei ole yksin johtajana, se ei. Johtaja vaan syöttää sitä alaspäin ja kaikki muut osallistuu myös siihen yhtä lailla. Ja vertaiset keskenään yhtä lailla. Minkälaiset organisaatiot ja toimialat sun mielestä hyötyy valmentavasta johtajuudesta parhaiten? Tai onko joku toimiala, joka ei siitä hyötyisi johtamistyössä tai esimiestyössä? Voisi kysyä, että kuka ihminen ei hyötyisi siitä, että pystyy luomaan niin kuin yhteistyösuhteen muiden kanssa ja auttamaan toisia ja yhdessä ajattelemaan laadukkaan. Kaikki voi ja pystyy käyttämään ehdottomasti. Tämä ajattelun laadullistaminen on varmasti tärkeä osa tänä päivänä monia toimintoja, mitä organisaatioissa on, innovaatiotoimintoja, luovia uusia toimintoja, ongelmanratkaisua, päätöksentekokykyä ja monia muita asioita, mitä pitää pystyä tekemään ehkä aika nopeastikin. Oletko saanut kiinni joskus henkilöitä, vaikka johtajia tai esimiehiä, veltosta, ehkä löperöstäkin ajattelusta, että tätä ei nyt oikein oltu mietitty, nyt vähän toimittiin ehkä liian nopeasti tai nyt ei oikein mietitty niin kuin loppuun asti? Sehän on vähän niin kuin ihmisenä olemista. Että se on ihan arkipäivää, mutta enemmän se taito on siinä, että kun nopeasti saa kiinni siitä ikään kuin veltostumisesta tai löperyydestä. Ja sitä tietysti näin ulkopuolisena valmentajana niin ei ole aina näkemässä sitä arjen juoksua, miten ne sille itse kukin juoksee, mutta kyllä se paikka pysähtyä yhdessä ajattelemaan siinä olevien esimiesten kanssa vertaisina, niin se on tosi voimakas paikka. Et jos ei ole aikaa, jos ei valita aikaa tälle, niin kyllä se menee aika laput silmillä ja oppimista ei todella tapaa. Tulee mieleen väkisinkin semmoiset sokeat pisteet, mitä saattaa helposti tapahtua, että ei näe itseään toisten silmin, eikä huomaa itsessään pään sisällä tapahtuvia prosesseja, mitkä on tärkeitä liiketoiminnan kehittämiselle, johtajuuden kehittämiselle, esimiestyölle. Mitä silloin voisi voida tehdä, että heräisi siihen, että missä me mennään? Mitä mä voin tehdä itse tämän oman pömpelin kanssa kehittääkseni ja kehittyäkseni? Niin, meillä ajatetaan niin kuin yksilön kysymys, joo, mutta se on myös sen yhteisön kysymys, että miten me yhdessä otetaan se aika. Ja sitten
usein se vaatii alkuun sen ulkopuolisen herättelijän, joka sitten pistää sen niin käyntiin sen niin ajatteluprosessin, mutta kyllä se itse tai yhdessä ohjautuvuus siinäkin se, että on se voima, joka ylläpitää sitä niin prosessia eteenpäin, jotta syntyy sinne se kulttuuri, että hei, täällä voidaan puhua ja pysähtyä ja vähän antaa palautetta ja reflektoida, mitä tässä tapahtuu. Sieltä se lähtee. Kulttuurin syntyminen saattaa kestää ehkä jonkin aikaa ja se on prosessi, joka varmasti kehittyy koko organisaation olemassaoloajankin. Mutta minkälaisella aikavälillä voisit sanoa, että tapahtuu joitakin muutoksia? On selkeästi näkyvissä, jos teilaat sun kokemukseen, että onko siellä esimerkiksi niin sellaisia vuoden sisällä, mitä ehtii tapahtua, mitä ehkä 2 vuoden, 3 vuoden. Ja kuinka pitkä interventio esimerkiksi valmennuksessa on hyvä olla, että siellä oikeasti lähtee tapahtumaan näitä asioita. Että nämä otetaan sitoudutaan tähän prosessiin ja lähdetään oikeasti kehittämään. Tietysti kulttuurikin on iso kakku, että sillä voi olla alakulttuuria ja jokainen pystyy siinä omassa lähipiirissään ja muuttamaan kulttuuria. Ja kyllähän se muutos voi olla hyvinkin nopea. Ja tämä niin kun, jotenkin se muutosmatka yksilötasolla tai jos siinä on vertaisia yhdessä, niin kyllä semmoinen hyväksi havaittu on semmoinen noin vajaa puolisen vuotta, jossa on riittävän monta ikään kuin tsekkipistettä ja välijaksoa, jossa sitä on niin kuin viety eteenpäin ja testattu sen ajattelun toimivuutta. Että sieltä se lähtee noin nyrkkisääntö 4,5 vuotta. Ja sama aika on myös sille ikään kuin muutoksen todentamiselle. Että kyllä siinä aikana jo näkyy se, että jos ja kun se liikahtaa, niin se myös alkaa näkyä siinä vastareaktiossa sitten muissa. Että ei se tarvitse olla niin kuin pitkä, mutta toki se vaatii sen niin kuin isomman kulttuuriliikahduksen sillä, että se ihan ylin johto on täysin niin kuin omalla toiminnallaan osoittaa sen muutoksen. Ei puheillaan, ei puheillaan. Ne osaa puhua kyllä, ammattipuhuja. Mutta se tekeminen, mikä on se teon taso. Sitten jos yksikin on semmoinen, joka ikään kuin annetaan tehdä niin kuin ennenkin, niin ei se mikään ei muutu. Tämä on ihan tutkittua faktaa ja myös kokemus sen todella. Kyllä todella tärkeää, että se ylinjohto sitoutuu siihen heittämällä itsensä peliin. Nousi semmoinen kysymys mieleen, että johtaja käy vaikkapa tällaisen valmentavan johtajuuden koulutuksen ja alkaa käyttää valmentavaa johtajuusotetta sitten työssään ja yhtäkkiä ikään yön aikana transformoituu kyselijäksi, eikä enää neuvo tai anna vastauksia. Niin miten ihan tästä arkijohtamisesta, joka on ihan sitä johtajan perustyötä, niin muuntaudutaan valmentavaksi johtajaksi? Miten se kannattaa niin organisaatiossa tehdä, koska alaisethan voi olla vähän hämillään yhtäkkiä näitä vastauksia. Toki varmasti niin päivittäisiin johtamiskysymyksiin edelleen on vastattava ja ne on edelleen siellä olemassa. Mutta jos johtaja alkaa yhtäkkiä niin kysymään kysymyksiä, että miten sä hän tekisit tai mitä muita vaihtoehtoja sulla olisi, mitä sä itse tämän olet miettinyt, niin se voi ehkä hämmentää. Ja sen takia minusta tarvitaan se, mitä mä äsken sanoin, eli sen koko tiiminkin jotenkin yhteinen keskustelu, että hei, mitä sitä tarkoittaa. Jos esimiehenä tekisin, niin silloin kertoisin, hei, nyt mä oon tämän kaltaista ajatellut tässä ruveta soveltamaan, että varmaan tuntuu vähän oudolta, että se johtuu tästä ja tästä, mutta testataan vaikka kuukausi. Ja katsotaan kuukauden päästä, mitä se on tuonut. Eli ikään kuin se ei ole sen esimiehen yksilösuorite, vaan se on samalla jotenkin jaettu todellisuus. Silloin se helpottaa, kun se tehdään näkyväksi, kyllä, sanotaan ääniin. Kyllä. Reaktiot on varmaan mielenkiintoisia, olet ollut näissä tilanteissa monta kertaa. Mitä siellä voi tulla vastaan? Tai mitä siellä on tullut vastaan? Ihan vaikka vain muutamalla esimerkillä. Varmasti kaikenlaista. Niin, kaikenlaista. Että se on tietysti just tämä. Että meillä oli tässä työharjoittelija, tuossa just, joka lähti pois. Ja hän oli vielä tämmöinen coachingiin perehtynyt ja siihen niin kiinnostunut. Ja hän sitten vaan lähtiessään totesi näin, että on ollut käsittämättömän hieno kokemus, kun hän kipuili sen kanssa, että nyt kun me ei täällä, tai kun me täällä toimitaan, niin kuin opetetaan, niin enemmän tai vähemmän tulee se vastuupallo aina sille ikään kuin taholle, joka sitä on tekemässä. Että kun hän tajusi, että tätä se on ja kuinka paljon hän tekee töitä, että hän sitten oppi luottamaan itseensä ja omaan ajatteluunsa ja sitten kuinka nautinnollista se oli, kun se sitten rupesi tapahtumaan. Ja tämä varmaan kaari on sitten riippuen ihmisten erilainen, eri mittainen. Ja jotkut ei sitten suostu siihen ollenkaan, mutta suurin osa kyllä, jos se vaan esimies pitää tiukasti kiinni siitä, ja on linjasta, niin se kääntyy. Ja siihen kannattaa pistää paukkuja. Tulee mieleen oppimisympyrä siitä, että missä kohtaa oppimisen ympyrää mä oon, mitä mä havaitsen itsestäni ja missä mä huomaan, että mulla on vielä näitä oppimisen kohtia. Ja toisaalta, miten syvällä mä olen sisällä itsessäni, huomaanko mä edes niitä?
olenko valmis kehittymään? Se on hyvä kysymys varmasti. Itseluottamus on tärkeä asia myöskin tänä päivänä. Ja jos miettii jonkun uuden tavan mallintamista organisaatiossa, vaikka valmentavan johtajuuden, niin johtaja varmasti myös kehittää omaa itsetuntemustaan samalla, itseluottamusta, itsearvostustaan ja monia muitakin osa-alueita itsensä kanssa samalla. Ja kyllä se vetää tavallaan yhteen tämän meidän hyvän keskustelun siitä, että pohjimmiltaan taas palataan siihen reflektioon. Että minä ja minun oma ajatteluni, käsitys itsestä, miten mä säätelen omaa toimintaa, miten mä arvotan itseni, minkälaista palautetta mä saan, miten mä annan muille siitä kuvaa, kuinka kiinnostunut mä oon sitä kuvasta, miten muut mut näkee. Että kyllä se loppupelissä on sitä itsensä kasvattamista, sitä kohti parempaa versiota. Ja siellä se itsetuntemus on niin ytimessä. Ja se voi jotenkin tehdä niin, eikö ollut niin, että kysy, kuuntele, kannusta, kehu. Ihan muutamalla vaikka kuva alkuisella sanalla. Kiitoksia. Kiitos.